kaikille! Ja tänään mä teen slimeä. Ja eikö mennä hommaan? Eli mä skippaan mut aikana ainekset. Eli joo, mä otin tällaisen kupin. Joo, mä otin tällainen. Ottakaa sellainen. Sitten Sitten otatte vettä esiin. Laitatte, jos teillä olisi nyt tällainen. Sitten otatte vettä. Jos on se kuumaa tai kylmää, sekin käy. Niin. Sitten tarvitte vähän, jos teillä olisi perunajauhoa tai normijauhoa, niin sitä. Eli mä otan jauhoa. Älkää laittako sit niin paljon. Voi perse. Joo, eli ottakaa. Elikäs mä otan tän, koska mä laitan mun kameran siihen. Voi jumma. Voi millään pysy kameraan. Mä laitan tän verran sitä jauhoa. Ja sitten eli otatte lusikon, sitten ottaa vesi, kaadatte vettä sinne. Sitä vettä tippuu tonne. Sitten vaan sekoitatte. Ennen kuin siitä tulee jonkun tällaista. Siis tää on vaan testi, koska mä vaan haluaisin testaa. Eli siis mä otan vielä pikkasen jauhoa laitan. Älkää laittako niin paljon. Ja sitten heittäkää vesi sitten pois. Sitten mä siivoan tän sotkun tosta. Sitten sen pitäisi näyttää, ottakaa. Sen pitäisi näyttää tyyliin tommoselta. Niin. Sitten laitatte sen mikroon. 40 sekuntia.
tässä 44. Mä skippaan se sijasti ennen kuin se on valmis. Noin, tää. Kanalta jättäkö 40 sekkaa, jättäkää vähän kauan, tyyli joku minuutti 40 tyylin silleen. Eli mä skippaan sijasta. Oh my god, se on niin kuumaa. Mitä vittua? Mitä muuta otetaan tästä? Se on niin sikakuuma. Siis näin. Sitten. Ouch. Se on kuuma. Se tuntuu kädessä vieläkin. Eli se näyttää tollaselta sitten. Eli katsotaan minkälainen siitä tuli. Koska en itekään tiedä. Eikäs liven näköistä. Kattokaa. Kattokaa tätä. Mutta en usko, että tää nyt näyttäisi ihan sliimeiltä. Mä jätän sen. Tähän käy perus. Jos haluatte tähän käy jauhoa tai perunajauhoa. Eli kiitos kun katsoit tämän videon. Muista painaa tykkäysnappia, kommentoi